No niin Herkku, minkälaisia ajatuksia paluista Honka? Hyvältä. Riittääkö se? Onko paikat kunnossa? Joo, nyt ollaan noin kunnossa ja valmiina. Temposee taas maaleen. Ootko 90 minuutin kunnossa? Kyllä siihen on vähän vielä matkaa, mutta muutama minuutin kunnossa ollaan ilman muuta. Edellisestä matsista on aika pitkä aika. Onko maalivainu vielä tallella? Kyllä mä uskon sen, mutta en mä nyt sitä osaa tietysti sanoa, että pitää pelata ensin peli kaksi ja nähdä tuleeko sieltä. Että, mutta kyllä mä nyt uskoisin, että mihin se jatkaa tuo, kun se kerran. Joskus Pau Roihan sanoi jossakin lehdistilaisuudessa, että se on vähän niin kuin pyörälajamista, kun se kerran osaa, niin se osaa aina. Kyllä mä siihen uskon. Miltä FC Hongan joukko vaikuttaa sun mielestä? Nuori ja nälkä ja energinen ja se on hyvä, meillä on hyvä jengi. Meillä on hyvä jengi ja siellä on kiva ja hyvä tollain niinku huumori kukoistaa siellä, niin siellä on mukava olla. Niin, ootko seurannut Veikkausliigaa? Tottahan toki sitä on tullut seurattua, että paikan päällekin olen pyrkinyt olemaan aika paljon ja siis kyllä mä nautin seurata Veikkausliigaa. TPS tulee vastaan lauantai. Millä eväin otetaan tuo 3 pistettä kotiin? No se nyt tuskin tulee olemaan mikään hirveän kova haaste, eikä sieltä nyt ihan normaalisti napat ne 3 pointsia tänne. Niin, onko terveisiä faneille? On. Tulkaa tsiikaa meitä, kun me myyhennetään TPS.